Moro moro, miten menee se Jarkko tässä taas tänään. Ja tänään ajattelin tämmösen pikkuvideon tosta yhdestä autosta, mikä tuolla on. Vittu, mulla ei oo housuikaan jalassa. Shortsit pistin pesuun ja täällä paljon jaloa vaan kävellään. Mut joo, tästä autosta. Lada Samara. Koitetaan, jos tää käynnistyis vaikka. Sillä meinasin pistää tän nettiautoon myyntiin. En edes muista, milloin tää on rekisteröity. Katsotaan, jos löytyis paperit. Tässä ei tarvitse akkuun kai olla tuolla. Olisiko täällä jotain papereita? Ootakas. Enhän mä teille näytä mitään. Tossa ois. Katsastuskortti, miltäs vuodetta on? 2015. Kyllä tää mun mielestä myöhemminkin on tällä ajanut. Muistaakseni joo, oottakaas. Kyllä mä tämän mun mielestä myöhemminkin ajelin kuin 2015. Voi olla, että mun mielestä 2017 on vielä ajanut. Mut siitäkin jo 5 vuotta. Siitäkin jo 5 vuotta aikaa. Tää pois. Onks tää jotain? Nyt ei ole linnunpesää täällä. Pitäisikö akkukin laittaa? Mulla on tää boosteri, mut vois varmaan akunkin laittaa. Pitäis autotalli, mulla ei avaimia. Nyt on tässä kädellä lähettyville. Perhana tää on. Oi, puhelinkin tippu. Puhelin meinaa tippuu, mut joo. Mäpä käyn hakea akun tuolta tallilta ja laitetaan akku kiinni ja katsotaan mitä tapahtuu. Lähteekö käyntiin? Joskus se oli muistaakseni, että startti jumitti. Startti jostain kumman syystä jumitti. Kyllä tän pitäis toimia. Niin, laitetaan akku kiinni. Pistää vielä boosterikin ja varmuuden vuoksi. Booster. Niin. Kokeillaan, jos lähtis käymään. Oh. Ainakin pyörii startti. Bensaakin mun mielestä pitäisi olla, mut katsotaan nyt. Eikä mukaan oo bensaa yhtään. Säästkytkö syö jalkaa? Perhana sääsket.
Ei tarvi bensaa olla. Oi, kattokas. Startti alkaa savuumaan. Ei täällä oikein tykätä tommosesta hommasta. Mun mielestä kyllä pitäisi olla bensaa, mutta ei varmaan oo. En mä sit varmaan käyntiin saa. Oottakas pikku juttu. Niin, näinhän ei saisi tehdä, mutta mulla on tässä Bräkleeniä. Huihkautetaan tänne, katsotaan lähteekö tällä. Näin ei saa tehdä. Älkää tehkö kotona. Älkää kokeilko kotona. Sehän käy. Kävi vähän aikaa. Vähän aikaa kävi, suikaltaan lisää, jos vaikka toi saisi imettyä jotain bensaa tuolta tankilta. Kyllähän se yrittää käydä. Kokeillaanpa vielä kerran. Sitä teijätkin tähän näin. Mitäs te sinne hyppäätte, perkele? Joo. Kyllähän se hörähtää, mutta ei se käyntiin lähde. Bensa loppu joo. Bensakin on niin kallista, että ei tätä edes viitti. Ei edes viitti sen enempää yrittää. Niin kallista bensaa, että tän kun sais käyntiin, niin se maksaisi niin saatanasti.
kyllä sen yrittää toimia. Täällä on vähän sääskiä tässä kohtaa pihaa. Syö jaloista. Mut joo. Ei kai tsiimata nakun irti. Kyllä periaatteessa toimii. Periaatteessa toimii joo. Mut ei toimi nyt. Mun mielestä tässä oli viimeksi kokeilin oli toi puhelinkin tippu. Mulla on tässä kalsareitten tässä kuminauhan välissä puhelin. Se vaan tippuu tosta täältä näin. Niin. Mun mielestä tämän puolen takajarru oli jumissa. Eihän se oo ku varmaan joutuu avaa ton ja silleen kattoo, mut ei kai tässä. Me ei saa myyntiin pistää, jos tässä joku tulisi hakea, että ne ei viittisi romuttaa tämmöstä upeeta autoa, kun tää on olevinaan harvinainen 88 vuoden. Tässä on nää Suomi sisusta ja kaikki. Joo, eiköhän tää video tässä. Meitsi on Jarkkaisen moro, nähdään seuraavalla kerralla.